Maistellaan Fazerin uutuudet. Lakritsikismet. Tuoksuu tosi lakritsiselle. Nam. Maistuu just sopivasti, se ei peitä tota kismetin omaa makua, mutta sit siellä on kiva semmonen kiehtova lakritsi. 4,5/5. Remix Collab. Täällä ei oo yhtään mustaa karkkia. Skumppavaahto. Okei, tää on oikeesti skumpan makuinen. Kirpeä vadelma. Tää on ainakin kirpeä. Se maistuu sille vadelmatripille. Kirpeä lakukreippi. Tää on ainoa, missä on mustaa. Sairaan hyvä yhdistelmä. Kirpeä ananas. Hän maistuu ananakselle. Kirpeä passion. Ei oo yhtään mun juttu. Vadelma suklaarae. Maistuu Amerikan pastillille. Tää on oikeastaan superkiva pussi. Hän saa 5/5. Dumle toffee keksi. Tuoksuu supermakeelle niinku dumle yleensäkin. Tuolla on se dumlen toffees. Tässä on suklaa päällä ja toi pohja on rapea. Kivan rapea toi keksi. Kivan dumlelle ominaisesti hahmanen se toffee. On myös tosi makea. 3,5/5. Crunchy Bites-sarjaan Nutty Nougat. Nää ei vaan voi mennä pieleen. Fazerin Crunchy Patukat on mun lemppareita. Nää on vaan pussiversio niistä. Hasselpähkinä nougat täyteen muistuttaa vähän geishaa tosi miedosti. On niin törkeän hyvää suklaata, että annan 5/5. Turkin pippuri vaahtomakeisia. Maistuu ihan siniselle turkin pippurille. Tää maistuu enemmän semmoselle esanssimansikalle. Näistä tulee semmonen turkin pippurin polte. Ihan hauskoja. 4/5. Marianne toffeerakeita. Mä en oo ihan varma, mikä näistä tekee Marianne. Maistuu täysin Amerikan pastilleille semmosella toffeemaulla. Ei missään nimessä huonosti. Sanokaa mun sanoneeni, vedän koko pussin. Mut emme välttämättä näitä ostais. 3/5. Remix kirpeät irttarit. Nää remix-pussin. Mulle pizza slice. Kirpeästä aakkosista näitä. Näitä mä en oo maistanut. Nam. Tää maistuu ihan sille Tutti Frutti Rings, sille siniselle. Nää mustat ei oo mun lemppareita. Annan tälle 4/5. Suffeli saltilevy. Nyt luulisi ainakin olevan sitä maissia. Fazerin suklaa nyt ei ikinä oo pahaa. Tässä on semmonen pieni kiva crunchy tosta maissista. Tosi hentonen suola. Mun makuun olisi saanut olla vielä enemmän salty. Ja ehkä vielä jopa enemmän tota maissia. Tää saa 4/5. Lakritsi fasupala. Lakritsilaverit kaipaa enemmän lakritsia. Se tulee tuolta kuitenkin kivasti. Nää on siis fasupaloja lakritsin maulla. Tää saa 3,5/5. Turkin pippuri Chewy Blue. Tulisia salmiakkirakeita. Maku on tosi semmonen turkin pippuri salmiakkipötkö. Vähän makuisia. Pieni kiva polte. 3/5. Ainoa syy, miksi mä odotan syksyä, on, että ihanat syksyn uutuudet saapuu kauppoihin.